to bring them back faster. Alright, soldier, mark the point for your squad and go get after it. He's been... Let's go. Hyvä kysymys, mennäänkö tonne? Mä ajattelin tossa viestiä äsken, niin mä en kerran. Tulee tonne. Reba. Täältä tulee lisää. Helvetti. Nyt tikki pysyy hengissä hetken. Ihan sekunti. Siinä sun vieressä on yksi lähti just poispäin vähän. Mä en tiedä mistä mua ammutti, mutta... Okei. Jaa. Mistä se tuli? Come you little fucking pussy. Come here, come missä here. Missä ne on nytte? Tos. Kuuntelee, että tuut tänne pitun pussy. Rotato. Onks slotti same game? Mä tapoin sen pereksä. Tämä vittu huuteli mulle, että tuu vitun pussy tänne. Oi vittu, se oli kova. Sen ainoa kaveri on siellä. Antaa niitä tappaa toisensa. Mä hissiin mennä. Tiedätkö mit? Tää on ihan paska tää SVM. Tää hirveä. Okei, meillä on pieni etu. Nice, hyvä. Tos. Lovi. Atina, Timmy, Doras. Jälleen. Lä! Oh, hänis. Siinä on sisällä just kaks. Yks downi. Toinen on jossain tossa. Tulee. Lobby. Osa makka vaan siellä on. Jolla, jolla on letänä. Yks tapettu. Shield halu. Shot. Ah! Ah, that's the next one, the talo sisällä. Joo, siinä vessan kulmas. Vaikki. Kaksikkönen meille. Talo sisällä. Tuo tossa noin. Car light. Eikä mikä toi on. Sieltä. Nice. Tulihan se. Mä odotin, että se niin.